Jammars massa on Slinko parissa. Nyt me ollaan takaisin täällä taas Slinko Craftissa. Nyt ollaan täällä näin maailmassa. Ihme paikassa, minne me silloin viimeksi. Mä en muista milloin, olikohan viime viikolla, kun äh, uh, alettiin tätä rakentaa. Mun varmaan muistaa on tuossa noin mun takana näkyvän uh, S, mitä me alettiin rakentaa. Nyt se on korjattu, nyt se on paljon hienomman näköinen. Ja tota noin, niin kyllä ilmoitus servulla. Totta kai joo, mä pisin sen äsken. Pitää laittaa, tosiaan, että stream alkaa kohta Slinko kanavalla. Tulkaa mukaan tai Slinko live kanavalla. mutta. Uh, <coughs> Tänään meillä on sellainen vaihe, että me mentäis joko kattele noita jäsenten taloja, mitä ne on tänne aikaiseksi, tai sitten me rakennetaan itse itsellemme taloa, niin kumpi on sellainen, mitä te haluaisitte nähdä, että me tehdään? Käydäänkö me kattelemassa noita jäsenten taloja, vai pitäisikö me alkaa rakentaa omaa taloa? Mitä sanotte? Nyt olisi kiva kuulla siihen liittyen. Pravlin kamppa, tota no niin, tikuissa lukee kuinka paljon maksaa. Okei, okay, tikuissa, okei, okay, yksi kappale 40 ironia, yksi kappale timantti, blokki. Okei. Okay. What? Mitä? Okei. Okay. kymmenen uh, ironia. Uh, ja silleen. Okei. Okay. Aika selkeä. rakennattalo, talo, itselle talo, itelle talo, meidän taloja, käy katso taloja, jäsenten taloja, rakenna oma talo, oma talo, oma talo, rakennattalo. Uh, aika, aika paljon kaikki mahdollisia eri vaihtoehtoja. Hetkinen, minne meidän kartat on kadonnut? Uh, kuka on vienyt meidän kartat? M missä ne ovat? Katsotaan. C-O-I. Tästä mä pystyn katsoa tälle. Hello, kuka on vienyt meidän kartat? Uh, Revilotto on rimuvannut sen Ky? Hetkonen, ei ku iten frame, Mun mistä näkee, että onks kartta? Tää! En minä ymmärrä, en mä jaksa. Laitan tossa noin toi pojas. Ja tota noin, niin okei. Okay. Um. Me ollaan tällä hetkellä SlingoCraftissa tosiaan. SlingoCraft on sellainen paikka, ää, minne pääsee Java-versiolla tai itse asiassa nykyään pääsee myös Bedrockilla, mutta se on eri servu olla Java SlingoCraftissa tällä hetkellä. Ja tota. Ää, tänne tosiaan pääsee pelaamaan, jos haluaa. SlingoCraft.net on IP. Ja tota. Käydään katsomaan ne taloja. Mulle että se voisi olla ihan hyvä idea. Täällä on kakkuu, kiva juttu. katsotaan mitä muuta täällä on. Muistakaa, muistakaa, katirauha, Katiraha, katirauha Katiraha. eiku oops. Mä menen pois. Okei, okei, okei. Katsotaan, täällä on tosiaan lainasin. On kultaa. Mä en tiedä kuka lainas kenen kultaa, mutta okei, okay, joo kiva tietää. Ää, tää oli nyt Kepposen talo tosiaan, joten katsotaan. Onks täällä mitään mielenkiintoista? En pääse surviin. Voi ei ikään kuin surviin. Mistä käy se johtuu, että et pääse surviin? Sitä mä en tiedä. Sitä en osaa sanoa. Ootko sä tehnyt jotain? <coughs> Miksi sut on potkittu sieltä tai jotain sellaista? Vai, vai mitä? Ää, täällä on näköjään alakerta. tai on nätti paikka. Ja tota, otka se. Ää, tota tota, Miten pääsee Survin aloituskylästä pois? Survin aloituskylästä pääsee pois joko kävelemällä tai sitten öö, tp johonkin. Sillä tavalla pääsee tosiaan mukaan. Survi on varmasti täynnä, joo, mutta toisaalta öö, tulipallo on tosiaan... Öö, pitäisi olla jäseni, eikö sen pitäisi olla sitten siellä? Niinku mahdollisuus. Mahdollisuus päästä, muuten en tiedä. Öö, mutta täällä on tosiaan kaiken mahdollisesti. Osta nytten öö, hiiri suosittelee. Okei, okay. hiiri suosittelee, että pitäisi ostaa kantaa mikä ihme toi on? Toi kantaa asiakas. Hiiren hi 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 ruma puukauppa. Varaudu halpaan hintaan. Okei. Okay. Puuta, puuta, puuta. Selkeä, selkeä. Spruse puuta. Normi Oakwoodi. Okei. Okay. Ja onko myös, etto myössä. me just vasta aloitettiin. En ole ehtinyt käydä vasta yhden talon läpi. Se oli toi keppostelijan talo. Ja mulla on yhä vähän, tota noin, ää, <köh> niin kuin mielessä mietityttää, että mitä mun pitäisi tehdä. Mutta, tuplis meidän kylään. Vitsit, niin joo. Hei, nyt on muuten joku muukin ostanut noit kyliä. Mä voisin tulla kattelemaan muitakin kyliä ihan vaan, niin kuin siinä mielessä, että se olisi ihan kiva juttu, joten pitää, pitää tehdä se, syöksillä jotain asiaa, kerroa asiasta, niin kyllä mä sen varmaan, varmaan luen. Tässä oli tosiaan äh, uh, Vilskuntalo Vilskun on ollut tota, vähän uh, remontissa, sanotaanko näin, se on just vast muuttanut, se ei ole ikkunoita kavia saanut laitettua, niin tota, se on sellainen juttu, uh, että, että, että uh, se, on, se, on, vielä, vielä vähän kesken, sanotaanko näin. Sitten, katsotaan mitä muuta. Täällä on joku talo. Mä en oikein ties minun mä rakentaisi mun oman talon. Jos teillä on jotain mielipiteitä, että minun pitäisi rakentaa mun oma talo, niin kertokaa ihmeessä. Ja tässä on tosiaan, äh, sitten seuraava paikka. Syöksi, kerro vaan, kerro vaan mikä sun asiassa on, Totana, niin se huutelee siellä nyt kovasti, mutta sanon vaan asias, niin tota, se auttaa asiaan. Äh, ja tota, tota. <coughs> tässä on tyhjä talo. Kenenkään tää on? Kenen talo? Sanoisko joku kenen talo se on? Ei sanonut. Ei sanonut kenen talo. Uh, Sitten meillä on tällainen talo, mä en tiedä että tästäkään itse asiassa, talo tää on, joten tääkin on todella hämmentävää, hämmentävä talo, mutta, uh, mutta, mutta, siis saanko ostaa veljelle jäsenyyden? Uh, siis voit ostaa jäsenyyden niin kuin, tota, millä käyttäjälle vaan ja sit sä voit kertoa, mikä se mi, mi, mihin Minecraft-hakkointi se yhdistyy, joten periaatteessa joo, totta kai voi ostaa, niin, Uh, veljelle jäsenyyden. Ei kai se ole mitenkään kiellettyä toiselle henkilölle ostaa jäsenyyden, jos vaan niinku sen sitten yhdistää siihen oikeaan taloon tai silleen, niin, niin sille se kuuluu. Tässä on taulu, onko täällä takaa jotain? Hello, taulu. Ei, ei ole takaa mitään. Okei, okay, mielenkiintoinen taulu. Toi on kyllä epäilyttävä, mutta ehkä siinä ei mitään. Uh, mä en tiedä, kenen talo tää nyt oli, mutta täällä on joka tapauksessa tällaista. Miten pystyy TP? Kirjoittaa kautta TPA ja sitten pelaajan nimi siihen perään. Uh, toki välilöinti myös siinä välissä. Ja tota, meillä oli ennen hieno kartta tuolla. Mä en tiedä, mihin se on mennyt. Jos joku jäsen nistä haluan nyt uusia ton kartan nopeasti, niin tehkää te se ihmeessä, koska tota niin, öö, se olisi ihan kiva juttu, että sen voisi uusia. Nämä on kaikki kartat, sitä voisi toinen, että se on sama kartta kuin toi, niin se on vähän <coughs> hassu. Mutta ei siinä, ei siinä, ei siinä. Sille ei voi yhtään mitään. Käydään jatkamassa katsomaan, mitä muuta täältä löytyy. Mä pääsin tuu sille, S. -lle. Mitä? Mä, mä en tiedä, mitä sä tarkoitit tuolla, mutta ö, tuolla on ainakin Reviloton talo, Revilot on yksi noista King Kongista, käydään katsomassa, mitä siellä on oikein tapahtunut, tai millainen kämppä siellä on, ainakin mä ymmärtäisin, että tää on Reviloton talo, mä en ole täysin varma, mutta katsotaan. Täällä on ainakin paljon laitettu bambua. Mä en tiedä, mikä bambuviljelmä täällä revilotolla on, mutta antaa olla tuota viljelmä. Mä en tiedä, kuka tuolla. Mä en näe ton tyypin nimeä, mutta ei saa, että... Ei ole farmi, huutomerkki. Okei. Uh -uh. Okei, okay. okay. käydään katsomassa. Hello! Hieno kämppä. Tässä on tällainen. Uu, uh, nätti merinaisema. Se on nätti, se on nätti. Sitten tässä on tällaisia juttuja, joissa kaikissa on sellaiset laudat tuonne. Pääsee nukkumaan. Aika selkeä. Rakenna kerrostalo, missä pitää vuokrata asuntoja. En mä usko, että mä rakennan mitään sellaista ainakaan, koska sitten, tota, en mä usko, että täällä ostaa. Tais multa mitään sellaista, joten... Joten joo, se olen minä. Joo, itse asiassa mä huomasin näin ihan kaukaisella katsella, että siellä oli kaisus nolla... Ei 20 2010. nolla. Joten, joten joo. Oletko joskus näyttänyt sun naamassa? Ehkä joskus, ehkä joskus. Öö, mutta joka tapauksessa täällä on seuraava tyyppi Niklas Luukas Omatalo. Ja hei, tässä kohtaa muuten mä voisin sanoa sellaisen jutun, niin jos jos sitä et ole kanavaa ja haluat nähdä yhä lisää näitä streameja, niin muista tilata kanava, koska siitä saat helpommin ilmoituksia. Jos painat sitä kelloa, niin saat myös vielä ilmoitukset varmasti itsellesi. Ja tota, ajattelin vaan sanoa, koska aika moni varmaan ei ole tilannut kanavaa, että nyt ainakin voitte sit sen tehdä. Ja tota, katsotaan sitten, täällä on alhaalla jotakin. Äh, täällä on tällainen kasvarmi, okei, okay. cool, nätti, nätti, nätti. Mä en vaan onko kalastus sallittu, niin mä en tiedä, onks toi kuinka, kuinka sallittu juttu, mutta oi vitsit, okei, okay. siinä. Eikä siinä. Paljonko jäsenyys maksaa? En tiedä. Siinä kun on se liiton niin siitä pystyy liittyä jäseneksi. Siinä tosiaan näkyy niitä hintoja, mutta siellä on siis totanani, eri hintaisia. Siellä on 2 euroa, 5 euroa, 10 euroa ja 25 euroa erilaisia jäsenyksiä. Niitä tosiaan konnaksi pystyy liittymään niiden avulla. Sieltä löytyy chattikonnaa, tiskokonnaa, minekonnaa ja kinkonnaa. Ja sit, tota, Sanotaanko, että öö, yleisimmät on se diskokonna ja sen minekonna, mitä ostetaan. Chattikonnasta saa vaan chattiin etuja, ja sitten taas tota niin saa vaan enää ekstra sellaisia niin kuin, hyötyjä, että, että mä mainitsen sen nimen tai jotain tällaista, mutta siitä ei mitään muuta sen enempää saa. Täällä on joka tapauksessa meillä jonkun näköinen laiva. Mä en estiä pääsisikö laivaan mistään sisälle. Täältä pääsee sisälle. Wuu, Henkan laiva. Cool, nätti. Henkka, millaisessa laivan sä oot tehnyt? Täällä on tuota, no, niin pohjakerros, pääseekö täältä jostain, pääsee yläkerrokseen, katsotaan mitä yläkerroksessa on Täällä on kansikerros siis toisin sanoen, ja täällä on vielä ylöspäin, jes mahtavaa Täällä mennään katsomaan mitä täällä ihan mastossa löytyy, löytyykö mitään mielenkiintoista Täällä on tällainen paikka, ihan nätti, ihan nätti Ää, Siinä mä mennä tonne noin, tuolla on varmaan kaisus, joten katsotaan Wopaa, homme mentikin aika syvälle, syvälle veteen, mutta ei se haittaa, ei se haittaa Täältä näin, pompitaan tänne näin, moi kaisuus, mikä sun tota, niin täällä on, täällä on. Kahdella tyypillä omat tota noin, laivat. Kertokaa kumman laiva on teidän hienompi. Toi laiva vai tää laiva, olisi mä kuulla. Pistäkää chattiin, että, että kaisuksen laiva, en mä tiedä onko se kaisuksen laiva, vai toi, mä en henkan laiva, henkan laiva, kumpi on hienompi. Henkan vai kaisuksen. Ö, täällä on pohjakerros, täällä on vaan vettä, pääsekää täältä edes pois, katsotaan miten käy, pääsee hyvä. Ei mitään hätää, kaikki ok, tuosta päästään. Ja, ö, <coughs> Sitten katsotaan, tuolla oli vielä jotain muuta. Kummatkin yhtä hienoja. Hyvä vastaus, hyvä vastaus. Eli loistava tollanen vastaus, ei nyt kummankaan mieli pahohtu. Henkalaiva on hienompi, henkalaiva, kaisuksen, kaisuksen, henkan. Okei, okay, aika 50-50 siellä niin sanotaan. Hei, joku myy jotain, tota juttua tuolla noin, tota noin niin kaupoissa tai jotain sellaista. Mä en tiedä mitä tää revilotto tää niinku tekee. Täällä on ihan sairaasti vaan tavaraa, joten mielenkiintoista, joten, ei kai siinä. Vaikka rikataan sieltä vähän pampuu tästä näin. Joten, äh, niin sit mä olisin kiltti. Noin, moikka, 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 Men men mennään pois, mennään pois, mennään pois, nonni. Hirveä, hirveä sokkelo, noin. Päästiin me pois. Loistavaa, loistavaa, nonni. En pysty, TP kirjoititko kautta TPA ja sitten pelaajan nimi. Se ei siis teleporttaa suoraan kenkään, mutta se antaa niinku jutun, että pystyy. Mä en tiedä itse asiassa mulla silleen, että et mulla on tällä hetkellä TP varmaan jopa toggle. Joten joo, nyt pystyy teleporttaa muhun siis, totonani, jäsenettä, jos totonani, haluaa. Ja tota, äh, katsotaan sitten meidän seuraava kämppä. Nyt me ollaan taas tässä keskustassa. Ja tota, toi on huono, että täällä on tollasi. Ehkä mä teen silleen, mä laitan tuon TP vaan pois. Jos haluat teleporttaa tänne meidän luo, mä en tiedä, oliko se se, mitä sä tarkoitit, niin äh, pistä ihmis jollekin muulle meidän, totanani, täällä näin kylässä olevista tp pyyntöä niin ne sitten hyväksyy sen. Mutta täällä oli tosiaan tuulimylly, tää on ja hieno, molempien on hieno, hyvä kuulla, hyvä kuulla. Ja tota, tää on nätti, totanani, tällainen paikka. katso sun rahatilanne. Katsotaan, kautta ball. Aaaa, vilskuosti mulluttaa. Vai ost? Mitä? osti multa tota niin noita vai myi mulle noita? Mä en tiedä, mä en tiedä miten se toimii, mutta ei saa, ei saa, että jompikumpi, jompikumpi tapahtuu. Käydä katsomaan tätä mun kauppaa, koska mä oon tehnyt kaupata tänne näin. Mä en tiedä, onko mä tänne väärin, että siellä lukee, että mä myyn siitä jotain vai mitä juttu, mutta joka tapauksessa mä luulen, että mä jopa oh, ostin jo. Hehehe. Hups, miksi ne on tolleen? No, ei kai siinä. Ei kai siinä, ei kai siinä. Onneksi mä, mä en ole laittanut enempää, mutta tossa lukee tosiaan, että myyn 5 viidellä mutta näköjään se tarkoittaakin toisinpäin. Joten, onpa tyhmä, että se tolleen. Mä vahingossa ostinkin. Tuossa lukee, että sell, niin se tarkoittaa, että myy, mutta sitten se tarkoittaa, että, a, että sinä myyt. Öö, mä pelaan Slingo tällä hetkellä. Jos haluu niin pääsee itse mukaan. Öö. ja tota... Tota tota, sitten me mennään tänne suuntaan. Limited Time Edition, saatavilla vain hetken, osta nyt. Mitä täällä on? Hiiren, vehnä, oi. No en mä vehnää tarvi, mä just sain sitä äsken tosi paljon. Joten äh, se ei haittaa. Mennään katsoa tänne päin. Mitäs täältä löytyy? Mitäs täältä löytyy? Täältä löytyy ainakin nätti talo. Tää on mun mielestä hieno talo. Mä en tiedä kenen talo tää oli. Eikö tiedänpä ehkä? Se oli Katamaraa, niin mä en tiedä missä se on. Mutta mennään joka tapauksessa mitä sieltä löytyy. Eli tällainen paikka. Tää on tota noin niin, äh, Chester ja muuta sellaista. Hienosti sisustettu mun mielestä. Ja sitten täältä löytyy, onko tää salasta mitään? Ei. Oppa, ei mitään, ei mitään, anteeksi. Joo, ei ollut yhtään mitään, kuka ei on mitään. Ja tota no niin, okei, okay. sitten täällä on tällainen paikka, sitten on vielä yläkertaa. Ja cool, cool, nätti paikka, nätti paikka. Täällä on kaikkea Kaikkea kivaa siis. Ää, ja tota, sitten katsotaan, katsotaan, oliko siellä ovien takana jotain. Oho! Täällä on kellari! Mitä? Mikä juttu, mikä juttu? Ja täältä pääsee vaikka kuijalas, mutta ei me nyt aleta mennä ihan alas, koska siellä olisi sitten varmaan vaan kaivokset, mitä nää on tehnyt tänne näin. Ja mä en tiedä, onko täällä ihan hirveän järkevää tehdä kaivoksia, kun sä olet pelata muuallakin Slingokratsissa. Siellä tekossa kaivoksia. Ja tota, pelatko survii? Joo, tällä hetkellä mä oon survissa siellä kyläyhteisössä. Ää, omassa kylässäni. Omassa kylässäni tällä hetkellä äh, Täällä on joku kanafarmi Cool, nätti, kanoja, kanoja Ja siis tää koko paikka on käytännössä mun Miettikää kuinka paljon tänne on niinku, saatu porukkaa On saanut tehty. Jos muistatte sen viime kerralla kun aloitettiin Niin tää on käytännössä Tää on täsmälleen se sama paikka Täällä on totan, jäsenet ollut, ollu kuulkaa tehnyt kovaa duunia että on saanut näin hienon paikan tehty Ja täällä on lehmiäkin ihan sairaasti Hieno navetta, mä tykkään tosi paljon öö, Kuka kuoli? Mihin kuoli? What? Nyt tota, hämmentävää. Mä en voikaan mennä tosta, koska muuten mä nostan sen tota, niin kamat siitä ja se ei oskaan kiva juttu. Joten... Joten me mennään ulos siinä tapauksessa täältä näin. Huopaa! Kaikki hyvin. Kaikki erittäin loistavasti. Ja tota, me jätetään noikamat tohon ja me jatketaan, jatketaan matkaa. Jatketaan matkaa eteenpäin ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Majatalo. Öö, Santti on tehnyt tällaisen rakennustyöt kesken ravintola ja yläkerrat rakenteilla. Okei, okay, majatalo. Oho! Iron, yksi ironi, yksi vuorokausi, niin saa tällaisen käypä itselleen. Okei, nätti, nätti. Selkeä, selkeä. Sitten on tällaista paikkaa. Yksi ironi, yksi vuorokausi. Tällainen paikka itselleen voi wow, siis mikä juttu, Pääsikö tonne jossain jäsen, ikävä kyllä jäsenet ei pääse, mutta siis siellä voi, ää, jotkut on perustaneet omi kyliä, niin sitten pääsee sinne tosiaan, niin mukaan, mukaan sillä tavalla, mä en tiedä kenen, totani, noit kamat nyt oli, mitä täällä oli, mä en edes tiedä saa, yks, joku hakine jo varmaan, joten, joo, joku hakine, joten se on hyvä juttu, se taisi olla kuovi, kun kuoli, joten, joten se on hyvä. Uh, mutta toi majatalo näyttää aika hauskalta idealta, joten tota, niin siellä pitää jossain vaiheessa käydä ehkä yöpymässä maallisesti. Jäsenet ei pääse. Sanoinko mä niin? Oh, Ai sorry, Mä tarkoitin, että jos ei ole jäsen, niin ei pääse. Jos on jäsen, niin pääsee. Jos on siis konna, diskokonnasta ylöspäin. Diskokonnasta ylöspäin tota, pitää olla. Santin talo saa tulla. Okei, okay, käydään katsomassa. Täällä on tällainen, tässä on öö, tällainen kiva kerrosjuttu. Toi aika kiva itse asiassa. Täällä löytyy arvokamaa, kiviä, roskaa, puuta, kaikki muut, rakennustarvikkeet, toritavaraa, sitten tällainen ihme, kirjahyllyjuttuja. Okei, okay, nätti, nätti. Ja tuossa oli parveke. Parvekeelle mennään katsomaan. Täällä ei ole mitään erikoista. Okei. Okay. Okei, okay, sitten löytyy seuraava kämppä. Täällä on kai kisun kämppä. Tää on nätti nättikämppä. Käydäs katsomassa, mitä täältä löytyy. löytyikö mitä mielenkiintoista. Täältä näin hypätään tänne näin ja tosta noin. Ja katsotaan tosta. Hihi. Jätin noin ulkopuolelle. Hetkinen, tästä pääsin takas ulos. Okei. Okay. ei kai siinä. Hei, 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 Sara Octavia, tervetuloa diskokonnaksi Mahtavana uusi Discokonni, Sara Octavia. Mä muistan sut erittäin loistavasti. Sä olit silloin siellä 20 striimissä melkein koko yön tai jopa koko yön. Mä en tiedä, olitko koko yön, niin siksi mä sanoin melkein. Mutta olit kuitenkin siellä lähes koko yön tai koko ajan jopa, niin tota, muistan erittäin hyvin sut. Ja tota, tervetuloa tosiaan. Ää, jäsen ja VIP Plus. On jäsen ja VIP Plussa. Mitä? Mä en ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa olla, mutta siis joo. Aa, niin joo, jos sulla on jäsen. Joo, joo, sit totta kai, jos on niin, totta, niin VIP Plussa, niin sit pääset. Tai jos, jos sulla on jäsenyys, niin sit sä pääset totta kai tänne. Mä en tiedä, oot sä täällä tällä hetkellä. Mun mielestä sä olit täällä jossain kohtaa, jos sut, totta, niin tänne ö, tuotiin, mutta. Mutta en mä tiedä, oot sä enää täällä? Katotaan jos mä teen tolleen, niin kuka teleporttaa muhun ensimmäisenä. Öö, ja tota, katsotaan. Täällä on Henkka ja Lilian kukka, hei! Hei! Mut siinä oli tosiaan, öö, sun kämppä. Se oli ihan nätti... Nätti paikka. Ja tota, öö... Alakerrassa oli kuulemma vielä jotain, joten käydä katsomassa vielä alakerrassa. On täällä... Joo-joo, tota no niin, pistäis tota... Tollain, niin... Katotaan ehdinkö mä... Akke... Okay. Taas sen. Noin hyvä. Niin, Susi, mä voin katsoa sen vielä silleen, jos mä haluan, niin se on joku tyyli. Uh, LP, user. Sitten öö, sit mä katsoin, että suusi tolleen, niin siitä näkyy ehkä. Ei kun niin, sinun pitää laittaa vielä info. tuolla tavalla, niin mä näen sieltä, että se on viipi plussa. Paitsi että ei se kyllä oo jostain syystä. No en minä en, en minä ymmärrä noita, mutta joka tapauksessa, jos sä oot tuolla noin ainakin viipi tai konna, niin sun pitäisi olla sit täälläkin, mutta. mutta en sitä tiedä. Aa, ah, täällä on tällainen kaikka. Cool, nätti. Ja täällä on. Mitä ihmettä noilla on tapahtunut? Hei, kaverit, hei. Äh, miksi te kaikki olette samassa kohtaa? Okei. Okay, no, olkaa sitten. Olkaa sitten, olkaa sitten. Ja sitten heitetään tosta noin vielä tolle. Ja jatketaan meidän tutkimisiamme. Eli toisin sanoen, mennään takaisin ylös ja katsotaan, ja sitten alettaisiin tekemään tyyli omaa kämppää. Olisiko se sellainen juttu, mitä me voitaisiin tehdä? Täällä me käytiin jo, täällä me käytiin jo. Ja noin, okei. Okay. Tuolla oli jossain piikonit. Okei, okay, kiva. Ne on tosi syvällä. Ei mene sinne. Ei todellakaan mene sinne. Ja tota tota Joo, eikä siinä. YouTube ei ilmoita mulle videoita tai streameja. Kannattaa katsoa, että sulla on tota niin, ö, YouTuben omasta, jos sulla on appi, niin että se on oikeasti silleen tota, ö, päällä tai silleen tai että siellä on se ilmoitukset päällä. Sieltä vahingossa voi olla ilmoitukset pois päältä, niin kannattaa katsoa, että ne on päällä. Täällä on tällainen kämppä, tämä oli mielenkiintoinen. Mun mielestä tuolla oli yläkerta kanssa, mutta se oli kans kai tyhjä, niin ei se oo sen erikoisempi. Ja toi kämppä on ehkä vielä katsomatta, että käydään siinä vielä. Ja sitten, sitten aletaan tota, niin omi uh, juttuja, ja jos teillä on ideoita, niin kertokaa ihmeessä. En tiedä, niin ja mä tääriseen. Tääriseen. Miksi sä täriset? Mikä juttu? miten pääsee sinne? Tänne pääsee tosiaan silleen, että sä tulet tänne kyläyhteisömaailmaan, sä löydät sinne helpoiten sille, että sä meet spawniin, kirjoitat kautta spawn toisin sanoen, siis siellä öö, tota, sit kun sä oot siellä, niin sen jälkeen tota, noin, niin, sä painat sieltä kaikkeen muuta kuulii, ja tota noin lp user, öö, mä nytten tosta noin tolleen sitten, parent, add, jäsen, noin varma, niin saadaan toi, ja tota noin, niin, aina siinä pitää laittaa vielä se rg, äh, add member, sitten äh, slinko niin, slinko niin, vitsi kun mä en osaa näitä ollenkaan, niin tää on vaikeeta. Ja sit laitetaan tolleen, niin mä luulen, että se oli, se oli, oikein sitten. Noin, loistavaa. Mitä pääsee mukaan? Ai hetkinen mä just vastasin siihen. Okei, täällä on tällainen kämppä. Tuolla on joku hieno paikka, käydä kurkka mitä siellä on. Vapaa! Jaha, jaha, Kiitos, Kiitos. Vaarallinen, vaarallinen juttu, vaarallinen juttu, erittäin vaarallinen systeemi. Täällä löytyy tällainen äh, iso varasto, missä on ihan sairaasti kaikkea kamaa. Se on hieno. Hieno paikka, sitten löytyy tällainen joku ihme juttu, varmaan näihin voi tulla jotain lisää jos haluaa Ja sitten ei muuta kuin me jatketaan ylöspäin ja ollaan silleen, että ei jatketakaan ylöspäin Jatketaan ylöspäin, hello, mitäs täältä pääsee pois? Hetkonen, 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 nyt mä jätän tänne nyt mä jätän tänne jumiin Täällä ei ole nappuloita, miksi täällä on nappuloita? Miksi täällä on nappuloita? Missä tää nappulat on? What? Äh, painakaa nappulaa what? Okei, okay. mä voin tulla täältä kyllä ylös niinku ihan ominkin avoin jos te haluatte, mutta mutta tota to, noin, niin, okei, okay. ehkä mä, ehkä mä vaan noin, hyvä, loistavaa Loistavaa, loistavaa, hämmentävä talo, ei mennä enää koskaan tonne, pelottava paikka On spawnin kylällä, siellä on se spawnin keskusta, niin siellä tosiaan meet yläkertaan, niin siellä pitäisi olla portaali, mistä pääsee tänne Ja sit pistät sieltä niin, tota noin, mulle tp ja pyytöä, niin tota, pääset sitten tänne näin helpoiten, tai itse asiassa jollekin muulle Uh, muistaakseni sun käyttäjänimi oli Ippe alaviiva 13, niin sellainen kun liittyy jossain kohtaa tänne, niin kattokaa, jos sellainen pääsi sitten uh, oikealle paikalle. Tätä paikkaa mä en vielä käynyt. Kenen talo tää on? Se, kuka rikkoi minun dirtitalot, pyydän korjaa taloni, kiitos. Okei. Okay. Uh, tässä on talo. Cool, nätti. Musta tuntuu, että tää talo ei ole mikään ihan hirveä. Totona, niin sellainen talo, mitä tänne haluttaisiin jäädään. Voi olla, että se puretaan kokonaan pois. Kertokaa, mitä mieltä olette. Koska en mä halua, tänne, että nyt tollasia tulee. Ja noin mä kävin kaikkia. Sitten pitäisi päättää, minne rakennetaan oma talo. Onks mitään idea, minne pitäisi rakentaa oma talo? Jäseneksi tosiaan pääsee sillä tavalla, että painaa sitten liity siinä, niin tota noin, niin äm, tilan vieressä. Se on tosiaan maksullista se jäsenyys, mutta jos haluaa liittyä, niin se on mahdollista. Ja tota, ää, katsotaan sitten. Ää, mitäs? Minnes me rakennetaan oma talo? Onko idea? Onko idea? Okei, okay, so puretaan tää nyt tää dirtti juttu tästä, koska täällä ei tainu olla arkkoakaan, joten, joten mennään sillä, että puretaan tää pois ja katsotaan sitten, että, että, miten käy. Ja tota tota, puretaan pois, jep, just se. Juurikin näin, juurikin näin. Ja tosiaan, tän saa nyt purkaa pois, tehän niin, että mä otan tästä niinku tän, Tää tällä tavalla täällä tosiaan ei ollut mitään niin kuin, oikeasta talossa, niin se on ihan, se on ihan ok, silloin noin. Rakenna vuorelle. Mä miettisin just, että mä voisin tehdä sellaisen pienen hehehe systeemin, että mä rakentaisin tuonne piikon lähelle, jolla mä saisin itse ehkä siitä efektiä ja äh, hyödy hyödyntäisin sitten sitä itelläni tästä näin. Mutta mä en tiedä kuinka kauas mun pitää mennä, että mä saan rakennettua sen. Tässä olisi esimerkiksi hyvä tila, mihin mä voisin rakentaa sen. Ja mun mielestä tämä voisi olla itse asiassa ihan kiva paikka niin sinänsä, että, että tässä olisi tällainen kiva tila. Vähän lähemmäs, jos mä saisin, niin sit mä saisin sen paremmin tehtyä, mutta kai edes katsomassa. Onko noi, tota, ne beaconit tällä hetkellä, onks ne, onko, onko ne täydessä teho? Ei mun tarvi edes kysyä tota, kun mä näen sen itse, jos mä haluan, niin täältä. Ei se ole tällä hetkellä täydessä teho. Ne vois laittaa täyteen teho, jos se on mahdollista. Niin sitten se riittäisi varmaan tänne asti, niin sit mä olisin tosi onnellinen. Ja silleen, mä tarvisin kyllä paremmat kamat jossain vaiheessa, mutta mutta mulla ei vielä viel ole niin sellaista, niin ei voi mitään. Mutta uh, ehkä me jossain vaiheessa sellaista myös saadaan rakenna veden alle talo, puuma ja tee ne vesiliukumäki, joten tällaisia voisi jossain kohtaa ehkä tehdä. Toisaalta ei tänne hirveästi mahu, tuolla on laidat, laidat näkyy, joten ei tänne paljon enää mahu. Mutta pitäisikö mun rakentaa niin tähän kohtaan mun kämppä? Tää voisi olla sellainen kiva paikka, mihin sen saisi hyvin rakennettu. Ja tota noin niin sit tosiaan muistakaa nyt, ne, että, että, nyt kun aletaan rakentaa tällaisia kämppiä, niin siellä jossain säännöissä lukee, että kotirauha, täällä on sairaasti muuten väkeä, ketkä nyt vaan tuijottaa, kun mä täällä rakenna, joten tupenä, niin moi, moi, moi. Öö, mulla ei oo vaan hirveästi tavaraa, mulla on tällä hetkellä tällaiset kamat ainoastaan, että mulla löytyy niinku tollasta stone brickia, mulla löytyy vähän chislet stone brickia, mä en usko, mä kumpaakaan tarviin ihan hirveästi, mutta, mutta näin pitäisi pärjätä, jos me halutaan talo rakentaa, niin mä en oikein tiedä vieläkään, että millaisen talon mä rakennan, miksi sä pystyy rakentaa enkä rikkoa mitään, ai niin joo, mä sullekin, sullekin pitää laittaa toi, tota niin, öö, oikeudet tehdä se, joten noin, nyt säkin pystyt rikkomaan ajan rakentamaan. Ja tota noin, niin öö, sitten, katsotaan, mä, mä mä, pff, mites mä, mä, tän tekisin? Mä voisin tehdä tähän johonkin silleen, että että tästä lähtisi niin kuin, äh, sellainen tienhaara. Se voisi mennä jotenkin tälleen varmaan, tällä tavalla. Ja tota, jos ette millä, jos millä voitte mennä tekemään omi juttuja, niin se olisi aika kiva juttu, kiitos. Niin, niin mä selviin kyllä, selviin kyllä tämän oman talon kanssa niin tässä näin. Joten äh, toi pitää ottaa pois varmaan ja laittaa se tuon noin. Ja tota, niin tosiaan, mä just sanoin, että oh, selviin kyllä, että ei tarvi, ei seistä siinä edessä, koska se ei olekaan kiva juttu, että että oisi, oisi koko ajan edessä. Joten tämä näin me saadaan rakennettua oma talo, joten sitä me lähdetään. Sitä me lähdetään tekemään ja katsotaan, miten me sen kanssa onnistutaan. En löydä portaalia. Mä voin näyttää nyt nopeasti, miten se toimii. Eli jos sä haluat tulla mukaan, niin äh, sun pitää kirjoittaa kautta spam. Toisaalta sun pitää kirjoittaa se tuota, toisessa maailmassa. Eli täällä on tällainen maailma. Aha, aha, aha. Äh, no niin, jaka, joo. Niin, niin sä kirjoitat täällä näin normimaailmassa, että kautta spawn. Sitten kun sä kirjoitat kautta spawn, niin sä oot spawni kylässä. Ja sit sä vaan kävelet tästä näin yläkertaan tällä tavalla. Ja sit kun sä pääset tänne yläkertaan, niin sit sä hyppäät tänne portaaliin. Ja sit sä oot täällä toisessa maailmassa. Ja tää on nyt se kylämaailma, missä toton, niin kaikki muutkin on. Ja sitten täällä tosiaan on näitä tyyppejä. Ja esimerkiksi tästä nyt, kun mä pistän, että kautta home. Niin mä pääsen itse tänne näin äh, paikkaan. Ja muut pääsee tosiaan TP tai Kaikki farmit ovat yhteisiä, niitä ei kuitenkaan saa tyhjentää täysin. Jokaisella on oma koti, antakaa ko kotonaan oleville oma kotirauha. Joten sen kun muistaa, niin sitten pääsee aika pitkälle. Ja tota tota, saako mun veli tulla katsomaan, vaikka ei oo kyllä? Niinku jäsenet on aina ketkä voi tulla katsomaan, Joten Joten se on sellainen juttu. Moi! Moi Matrixcraft! mahtava nää sut täällä näin. En löydä portaalia. Eiku aah, mä luin sen jo. Hehe. <hääää> no mä luin, notana, nyt varmaan osaatte sitten. Osaatte sen sitten tehdä ja tehdään tähän näin nyt tällainen. Ja, ää, voitko Pravli joko siirtyä jonnekin vähän kauemmas, koska tuota, niin, ää, pointti ei ole nyt se, että, että, että tää on mikään sellainen priva, priva, show, että saat täällä katsomassa niinku suoraan, suoraan, sentin päässä sitä. Ja, ää, älä joko... Ei, kun mä nyt. Tse, mit, mä voisin ottaa tällaisen lapion kyllä, mutta tota noin. Niin pointti oli se, että en mä nyt halunnut sitä ottaa sit pois. Tai en ainakaan tiennyt, haluaisin mä ottaa sitä pois, mutta teen nyt tälle. En mä siis tiedä, mitä mä oon tekemässä. Mä teen varmaan tälle. Sitten tää voisi tulla niinku joku näköisessä läpi silleen, että okei, tässä menee tällä tavalla. Ja sitten, sit, tota niin, tota, se voisi olla ihan ok. Että tähän tuli jotenkin kämpän. kämpäntää tää alku ja tota, katsotaan miten se toimii, mutta, haluatko mun lapion? Joo, voin mä ottaa sun lapio, jos sä haluat. Mä voin heittää tän lapio, jos on ok sulle, että mä lainaan sitä sun lapio. Mä voisin muutenkin ottaa, jos jollain on jotain hyviä kamoja, niin, totana, niin voisin ottaa niinku, tässä kohtaa, kun mä rakentelen. Niin olisi ihan kiva, jos olisi joku pikki tai kirves, mikä toimisi vähän nopeampaa. Että mielelläni otan vastaan sellaisia, ja sitten toki jotain työkaluja, tai jotain muitakin. Olisi ihan kiva, mutta katsotaan, katsotaan miten käy. Öö, tarvitko jotain materiaaleja? Mä just mietin, mistäkään paperi, jos mä haluaisin rakentaa mun talon. Mulla ei oo silleen tietoa. En mä kyllä nyt niinku, mä en periaatteessa niinku tällaisia tavaroita tarvi, koska, no joo, koska mulla nyt on kuitenkin, en mä, en mä armoreja halu. Armoreilla mä, kyllä säilytän, mutta, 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 katsotaan sitten, rakennetaan tähän näin ja tota, katsotaan sitten, mietitään sitten oliks jotain hyviä ideoita? Kunnet vastaa, kyllä okay, mä yritän vastata. Miksi en pääse tonne? Kyllä tänne pitäisi päästä. Kyllä tonne pitäis päästä. Kerro sun pelinimi, niin se ehkä helpottaa asiaa. Tänne suoraan ei pääse kukaan niin muuta kuin, että sit kun sä oot täällä, niin sen jälkeen, sen jälkeen mä pystyn, tai sä pystyt TPA muuhun, niin sitten pitäisi päästä. Tai TPA johonkin muuhun niin kuin jäseneen, niin se on ehkä helpoin, helpoin tapa. Ja to tota tota. Katsotaan nyt te kirves, okei okay, kiitos, Tuosta kirves, se on hyvä, okei okay, F1, äh, no en mä sellaista tarvis, mutta no on se, on se parempi kuin ei mitään mutta, mutta, äh, tota noin, niin nytten, katsotaan sitten, mitä mä teen tän. Mites mä, mites mä lähden tekemään tän kämpän? Pitäisikö mun alkaa tekemään niin, että mä tekisin tyylin tähän kohtaan niin kuin mun sitä kämpän alkuun? Olisiko se jotenkin järkevän oloinen juttu? Ehkä mahdollisesti se voisi olla ihan kiva. Mulla ei vaan oo ihan hirveesti just tavaraa, niin tää on kyllä todella hankala lähteä näiden kanssa edes niinku liikkeelle. Mutta ehkä me tehdään silleen, me lähdetään siitä liikkeelle, me rakennetaan jonkunnäköinen pohja, tehdään se tyyliin näistä stone ja sitten kun meillä on se tehty, niin siinä me tiedetään paremmin, mitä tästä oikein tulossa, se voisi olla jo järkevin, järkevin idea tässä kohtaa tehdä sillä tavalla. Eli otetaan tosta noin, noin ja otetaan ne tällä tavalla, heitetään pois toi, ja sen jälkeen äh, lähdetään, lähdetään tästä tosiaan liikkeelle. Ja katsotaan, mitä tästä oikein tulee. Ja älkää joku olko siinä mun naama edessä. mä, mä joudun ikävä kyllä kikkaamaan teet, jos te olette mun naama edessä. Ja tota no, niin miksi täällä on blokkaa ja kautta kik blokkaa koska se ei edes tänne. Kuulu tänne, Kuulut tänne servulle. Öö, mä en tiedä, miten se on päässyt tänne, mutta joka tapauksessa tosta ne tolleen. Ja sitten katsotaan. Vai onks blokkaa jonka jäsen? Kertokaa, jos se on jäsen. Ei se pitäisi olla Player, tota niin 2010. Okei, okay, mä voin tp sut tänne, se on ehkä helpoin. TP, player 2010. Ja mä voin tp sut vaikka EU niin sit se on helppo. Noin. No niin, hyvä. Ai, se on poissa se käytöstä. Ah. Okei, okay, no Santti sitten. Katsotaan, katsota, jos Santti olisi täällä paikalla. Santti, noin. Ja sen jälkeen mä voin pistää sulle tosiaan vielä sen, että RG. Arkeat member, siin mä laitan sulle vielä, että player 2010. Noi, mahtavaa, niin nyt sä oot täällä. Yes, loistavaa. Niin me aletaan nyt tekemään tätä hienosti ja katsotaan tuleeko tästä oikeasti hienoa vai ei. Ja tota tota, mitä me saadaan aikaiseksi, niin se... Sen vain aika näyttää, sanotaanko näin. Öö, äh, niin, että tähän tulisi tällaiset ja sitten sen jälkeen tulisi tollaset ja tollaset. Ja tästä lähtisi niinku tällainen cool, että täällä on mun kämppää ja sinne tulee jotain coolia. Kuuli, kuuli. Todennäköisesti. Öö, muhun voi kaikki TPA. joo, muistakaa sitten, jos TPA. Tai jos hy älä hyväksy niinku sellaisia tyyppejä, ketkä ei kuulu tänne. Tottana, niin, et esimerkiksi nyt tuolla on toi blokkaaja. Niin blokkaaja, voitko mennä pois, ettei, tottana, niin, ettei sua tarvi potki täältä pois uudestaan, koska mä voin tehdä sen aina uudestaan niin kuin tälleen vaan. Niin se ei olisikaan kiva juttu. Ja tota, katsotaan sitten. Tässä olisi niinku meidän äh, niinku sisäänkäyntisysteemi ja sitten meillä tulisi tähän näin jonkunnäköistä niinku näitä blokkeja muuta. Joten katsotaan tästä näin, mennään näin varmaan, otetaan toi pois ja sitten mä voisin laittaa jokaisen kulmaukseen itse asiassa tällaisia. Että tähän tulisi niinku kulmaus, sen jälkeen jatkuisi tänne päin ja sitten tulisi niinku tosta noin tolleen ja sitten se menisi niinku tänne päin, tänne päin vaikka. Sitten voisi tulla tähän kohtaan yksi tollanen ja sen jälkeen otetaan tosta noin pois tätä, ettei se olisi niin hirveän tiellä. Sitten toi voisi kyllä nousta tässä kohtaa, mutta mä en vaan tiedä, miten se nousee helpoiten. Nousko se helpoiten niin, että se menisi näinkö? Joo, ja sitten se pitää laittaa niinku tohon kohtaan tällä tavalla, niin mä luulen, että tolleen se. Tolle se nousee parhaiten ja sitten pitää vaan päättää, miten, miten, miten tää kohta niinku, menee, mutta annetaan sen olla joka tapauksessa noin. Sitten vielä tänne päin tolla tavalla ja sitten tuon tulee tollanen. Oho, se meni väärä kohta, no ei se haittaa. Tänne tulee noin, sen jälkeen tästä ne vedetään tätä matalaksi. Sori, nyt menee puut, länti. kenen puut ne oli. Ja vedetään nyt tää kokonaan moi ja moi, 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 moi. Ö, laitetaan sille kanssa nyt, että IP alaviiva 13. Noin, niin nyt säkin on Hyvä. Niin se on loistavaa loistavaa sitten. Ja tuon tulee tollanen, mennään tästä näin vaikka takaisinpäin. Ja sitten kun me ollaan mennyt takaisinpäin, niin sitten jatketaan tänne päin vaikka tuolla tavalla. Siihen tulee taas tollanen. Ja tästä tulee tosiaan pikku Kertokaa, mitä mieltä nyt olette. Onko, tää lupavaltaa vai ei? Äh, tästä tulee muuten sairaan suuri, mutta ei saa, että, ei saa, että mieluummin liian suuri kuin liian pieni. Eikö se vähän niin me, Mutta katsotaan, tuleeko tästä aivan liian suuri vai mitenkään. Nyt niin me saatiin tota niin näköjään oikeudet täällä näin pomppii vähän äh, lujempaa, että se on hyvä juttu, mutta itse asiassa mä otan tästä kyllä pois nyt nää. Mä en halua, että se menee kyllä ihan hirveästi tonne päin, joten annetaan se olla tossa. Ja mä en tiedä, pitäisikö mä laittaa tuohon nyt jotain muuta kuin tätä, koska noin on nyt tolleen, että siinä on tällainen kulmausjuttu, mutta nyt mun on pakko laittaa se kulmausjuttu jotenkin tolleen, jos mä haluan, että se on niinku samanlainen periaatteessa. Mutta mä en tiedä. Hieno, hieno, kiitos. Onne, oletan se nyt 5 euroa. No kiitos. Miks, mit, mitkä 5 euroa? Mä en, en tiedä, mistä 5 eurosta puhutaan, mutta, mutta ei kai siinä, ei kai siinä. Saako jäsenyyden? Jäsenyyden saa tosiaan, jos sen ostaa, sillä tavalla jäsenyden voi hankkia. Ja tota, tehdään me nyt silleen, että tähän tulee ihan vähän tälleen. Ja se voisi jatkuu vielä niin, että mä otan ton pojes, niin sitten, sitten toi ei olisi niin kyseenalaisen kokonen tai sille, että tohon tulisi tosiaan noin, niin se olisi mun mielestä paljon paremman näköinen. Äh, tolla tavalla noin, ja sitten tohon noin laitetaan tolla tavalla noin, noin, ja näin me saadaan siitä järkevän näköinen. Mä olettaisin, että toi asia ok. Joten mennään tolla ja katsotaan sitten. Katsotaan chattiin enemmän. Mä voin katsoa chattiin enemmän, jos te haluatte. Ei mitään hätää, ei mitään hätää. Tehdään silleen, että katsotaan. Katsotaan chattia vähän enemmän samalla. Ja tota to, to, tosta, tosta saati aika hyvin tää. Ö, että pääsee spektaan. Ei pääse spektaan ikävä kyllä, mutta, mutta tottana, niin, ö, peli pääsee mukaan, jos tottana, niin tosiaan liittyy jäseneksi. Mutta tosiaan ei ole pakko, pakko jäseneksi liittyä. Se on ihan ok, että on vaan. On vaan siellä chatissa myös. Ja totta, katsotaan sitten. Me voitais vetää tästä näin matalaksi tää, tolla tavalla. Ja mä ajattelin, että me tehtäis vielä silleen, että tähän tulisi vielä toinen uloke. Mutta me voitais tehdä se uloke silleen mielenkiintoisesti. Tarviiko sulle hankkia jotain materiaaleja? Ööö, mä en oikein tiedä. Siis joo, vois hankkia jotain materiaaleja, mutta saatte ihan itse valita, että mikä on sellainen materiaali, mitä te koette, että mitä mä käyttäisin. Mä totena, niin en nimittäin itse tiedä, mikä, mitä mä käyttäisin, mutta eiköhän se tässä selvii, kun me totena, niin edetään tässä hommassa, niin sitten sitten sen näkee, heitä nyt pois vähän roskaa, mitä me ei ehkä tarvita. Mä otan sit täältä takaisin näitä sit kun mä tarviin, mutta kun nyt mulla on jotenkin, jotenkin, ihan täynnä tää invi, niin se ei oo kai kiva juttu. Otetaan noin tuolta noin noin. Niin, öö, mä ajattelin tässä silleen, että mä en tiedä mitä tohon on tulossa, mutta tota niin, jos ei, ää, ippe, ippe, ää, ei kai siihen oo sun talo tulossa. Kysymysmerkki vähän kauemmas vois ehkä. Toi on jotenkin todella lähellä, kun mulla oli tarkoitus vielä nimittäin laajentaa tätä, että tää tulee tänne päin, mä voin näyttää miten. Eli tällä tavalla, noin, niin tosta tulee tosiaan mulla tohon asti. Ja nyt mä keksin, mitä mä tuun tekemään ton, reunan reuna, mitä mä teen, Ö, niin mä teen sen sillä tavalla, että mä otan täältä näitä muureja. Ja itse asiassa me tarvitaan näistä muureista tehdä silleen, mä teen tästä näin tollasia. Ja tota, Niitä kanssa mä saan tosta varmaan vähän paremman. Eli tästä tosiaan tällä tavalla, näin. Ja käytännössä mä voisin tehdä näistä muureista tällaisia, koska se on nykyään. Ei oo, ei kun se on vasta 1.16 on mahdollista tehdä tälleen, mutta no joo, mennään tällä joka tapauksessa. Mä en tiedä, kai päivittyy sitten 1.16, sit kun se on valmis, mutta, mutta tolleen voitaisiin tehdä. Ja tota no, niin, äh, sitten sit jatketaan tänne päin. Ja mä en tiedä, miksi taas kaikki pomppii tässä mun ympärillä, vaikka mä just äsken sanoin, että älkää pomppiko. Mä seuraavaksi, tota, niin jos joku nyt täällä näin ihan hirveästi koko ajan on tiellä, niin sit mä joudun ikävä kyllä kikkaamaan. Mutta jos te, jos, te ette ole tiellä, niin en mä sit kikkaa teitä, mutta, mutta näin, että ette ihan niinku oo koko ajan. Koko ajan tässä, niin se olisi ihan kiva juttu. Kyllä sä lisätään, ei dirti -taloja, toi olisi hyvä, toi olisi muuten erittäin hyvä. Voisi liittyä diskonaksi, kannattaa liittyä, jos tosiaan kokee, että siitä saa sellaista hyötyä, mitä itse tarvitsee. Joten suosittelen, voin suositella sitä. Ja tota, tota, katsotaan nyt, me tarvitaan vielä vähän lisää näitä, otetaan toi, ja sen jälkeen jatketaan, äh, joo, joo, juu, sanotaan, että juu, voi rakentaa, se oli, se oli jo tarpeeksi kaukana, ettei se, ettei se ole suoraan edessä, niin tehdään tolla tavalla, niin toi on aika jees, jees näköinen systeemi, Tästä tulee muuten jo valtava talo, ei nyt aatteluun, että mä teen näin valtavaa taloa, mutta, mutta välin nää, tota, no, niin jutut vaan menee, menee, tota, no, niin, äh, ristäytyy käsistä, sanotaanko niin, mutta, katsotaan, jos me saadaan tästä näin, niinku, hyvän näköinen systeemi. Me voitaisiin tehdä itse silleen, jos me halutaan, että me heitetään tähän kohtaan tälleen. Joo, tais hyvä idea. Kattokas. Kattokas tää. Tuo tulee tollanen. Ja sen jälkeen me laittaisiin tästä näin niinku oviaukko. Tulis vaikka tohon kohtaan. Ja sitten tästä tulee niinku seinäkö. Ei kun seinä tulee sit varmaan tohon kohtaan. Noin. Niin me tehdään sillä tavalla, että että tää ensimmäinen juttu nyt tässä näin, mitä tässä on, niin tää tulee niinku, noin, niin, öö, meille terassi, koska Terdehän on ihan sairaan nätti juttu. Ja sit kun me saadaan no iso terassi, niin sitten meidän tää oma kämppä, niinku kokonaisuudessaan tästä ei tule niin suurta, niin sit meillä ei ole mitään sellaista ongelmaa tässä. Joten, joten pidetään tolleen ja tehdään vaikka tähänkin vielä silleen, että tästä tulee tällainen pieni sisennys tolla tavalla, jottei se sitten on niin. Niin suuri systeemi, ja pistetään se nyt menemään. Hmm, toinenkin hyvä kysymys. Haluanko mä sen menemään tästä, vai haluanko mä siitä tehdä jotenkin spessuman, niin se on. Se on parempi juttu, mä en tiedä kenen mä sain tällaisen, mutta nyt mä sain F, F niin pikin, joka on loistava. Niin pistetään se menemään silleen, että se öö, meni sisemmäs. Hiu Ei se voi hiukan sisemmäs mennä, mennään tosta noin vaan. Annetaan se olla tolleen, niin se on ihan ok. Niin tässä on meidän pohja nyt tälle talolle. Kertokaa mitä vielä pohjasta. Jatketaan nyt sillä, että, että otetaan meille lisää näitä tota, niin, öö, prikkejä. Ja laitetaan tämä prikit tosiaan valmiiksi silleen, että että ne on ainakin joka kuvassa sitten niin kuin, äh, kunnolla. Eli tälleen ja tälleen, ja näin, opsista ja sitten vielä tuonne noin tuolla tavalla, ja tohon noin, ja noin. Niin nyt meillä on tosiaan tää perustukset tästä näin aika selkeät ja aika valmiit, joten se on ainakin hyvä juttu, ja sitten meidän pitää vaan katsoa, että me saadaan tästä näin muuten järkevän näköinen systeemi, ja voi olla vielä, että mä tuun muuttaa nää, silleen, että mä teen tästä näin, kun tästä tuli tosiaan niin sairaan suuri kämppä, niin voi olla, että mä muutan nää kaikki portaiksi, jolloin mä tekisin noin sittenkin sellaiset sisännysjutut, mutta katsotaan, katsotaan miten tulee. Hyvän kokonen, Joo, mä luulen, että nyt tää on ihan hyvän kokoinen. Äsken se oli jotenkin suuri, kun siinä oli tää. Mutta jos me tää nyt muutetaan terassiksi, niin sit se ei enää olekaan niin suuri. Joten, joten se on ihan hyvä juttu. Uh, joten otetaan nää nyt pois tästä näin tällä tavalla. Ja meillä on nyt niinku conduiti, uh, conduit, power, siinä meillä on haaste ja siinä meillä on speedi vielä lisäksi. Niin, uh, näille pitäisi pärjätä. Pitäisikö me tehdä tähän näin nyt sitten? Seuraavaksi sellainen systeemi, meillä olisi näitä Ja me tehtäis niistä tosiaan meille toi lattia tohon terassille Vai pitäisikö toi ulkon oleva terassi olla teidän mielestä kiveä myös? Öö, se on sellainen, mitä mä haluan tietää, että, että Kumpi teidän mielestä? Laitetaanko me ö, tälleen, jolloin siihen tulee tällainen selkeä raja, että okei, okay, tuossa on tuollaista ja tässä on tällaista blokkia Vai mennäänkö me sillä ja me laitetaan tohon noin, tuota noin, niin, mieluummin sitä kiveä? Kumpi on parempi? Puu vai kivi? Puu vai kivi? Kivi olisi sitten sellainen, että siitä tulisi... ottakaa, katsotaan, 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 tuolla on menossa läbejä. Niin kivi olisi sellainen, että siitä tulisi tämän näköinen. Mun mielestä tämä kivi on myös hieno. Siinä mielessä, että, että tutunani, se olisi sitten selkeästi sellainen, että okay, tämä on ulkojuttu. Mutta sitten taas se puu on sellainen, että... että Okei. Okay. Puu, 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 puuta, puu, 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 Okei, okei, okei. Ei tehdä sitten, tuota noin, kiveä. Tehdään puuta, tehdään puuta tää systeemi. Ja tuota noin, ähm, nyt lähdetään liikkeelle siitä, että voisko nää väki nyt... En mä en tiedä, ymmärskö ne sitä, että mä sanoin, että että mä kikkaan ne, koska mä koht voisin oikeesti kikata tän kaveri ainakin tästä näin pois, jos se vielä tästä näin pomppii hirveesti. Joten katsotaan, katsotaan, jos, jos toi Pravli vielä eh, ilmestyy mun kuvaruutuu monta kertaa, niin voi, voi, voi. Voi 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 kuule, kuule. Käy huonosti vielä. En ei, ei mä haluaisi olla ilkeä, mutta kun, kun ilkeä on kiva olla, eikö ei se niin mene? Kun siis, kun jos on tiellä, niin sitten se on vähän ikävämpi homma. Joten noin, sprusea mä voisi haluta. Ää, se on sellainen, mitä jos joku hankkii mulle, niin olisin kiitollinen. Ja itse tässä kohtaa mä haluaisin tietää kanssa, että onko mahdollista tehdä silleen, että jos mä otan näitä, ja äh, mulla on aitaa, niin yhdistyyköhän aita ja fense keskenään? Mä luulen, että ei. Joo, ei yhdisty. Okei, okay, se on ihan, se on myös hyvä tietää. Äh, mutta, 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 katsotaan nyt. Me voitaisiin ottaa sille, me näitä, niin laitan tohon kohtaan ja tohon kohtaan. Niin toi olisi niinku sellainen, että tässä olisi nyt tää niinku sisäänkäynti. Vitsi, kun tää sataa, niin tää on vähän ärsyttävää. Mä voin itse asiassa laittaa kai veterin kyllä, tota noin, tää näin, veter. Ja SAN, niin eipähän sitten tuota noin, sada. Ja otetaan noin pois, koska sataminen haittaa varmaan vähän. Kertokaa mitä mieltä olette sitä. Olisitteko halunnut meillä mieluummin sataa vai onko sitä parempi, että ei sada? Koska sataminen haittaa varmasti monesti tuota, niin, äh, kuvalaatu ja silleen, niin se on varmaan kivempi, että ei saada. Ja tota tota, voi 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 voi, kuulosti ihan mun ukilta, cool, nätti. <laughs> Mä en tiedä, onko se hyvä vai huono juttu, mutta, mutta kiva. Kiva, että kuulosti sun ukilta se silti. Ö, tästä pääsen nyt tosiaan kävelle tänne, ja tää voisi tehdä sitten sellaiset aitaukset seuraavaksi. Toivon, että laittaa myös jonkun sellaiset, että kotirauha, älkää tulko rikkomaan. Ja tosiaan niin, muistakaa nyt te jäsenet se, että tuolla on tosiaan se, että kotirauha pitää pitää. Ja yksi yks säännöistä on toki se, että et, taisi, jos sä tulet toisen kotiin, niin se on vähän niin kuin, että ei, ei. Et si siin, siinä rikotaan osittain sääntöjä. Ja tota, katso taas, katso taas. Ähm, tota, tota, nyt meillä on tällainen tilanne, ei saa sataa, jep, samaa mieltä. Nyt meillä on tällainen tilanne, että mä en oikein tiedä, että mikä meidän seuraava tota noin, niin vaihe on. Miksi tulit sitten mun taloon? Siellä luki, että saa tulla, vai mitä siinä luki, mä en enää muista, mutta luki, että, että sisään saa mennä, muistaakseni. Muistaakseni, muistaakseni. Um, mä yritän että jostain jotain, mutta mä en muista mitä se on. Ihan perus kiveä. mulla ei taida olla. Voi vitsi, mä teen kaikesta niistä juttuja. Uh, Slinkonille, kiitos. Yes, peruskive, Oi vitsi, toi oli täydellinen ajoitus. Täydellinen ajoitus, nimittäin mä ajattelin tehdä tällaisen, että mä saisin sitten Stone leikattua jotain. Hetkinen, mitä mä halusin leikata? Vaat, Mikä juttu? Miksi mä. A, ah, niin joo. Mä halusin leikata itselleni. Um, näitä sillä, että mulla olisi tällaisia, niin mä tekisin sen, että mä muuttaisin nämä. Mä en usko, että mä muutan nyt kokonaan tätä, mutta mä näytän teille, että mikä se mun pointti oli tosiaan, niin sitten, sitten ymmärrätte, että mitä mä oon ehkä tekemässä tässä tulevaisuudessa. Mä voisin ottaa kyllä peruspuutakin. Mä tekisin tolleen ja sitten tohon tulisi niinku sisennykseen ö, nää tota, tällä tavalla. Ja sitten tästä tulisi nätin näköinen kämppä, mutta mä luulen, että mä käytän kyllä jotain muuta materiaalia kuin tota. Mutta pitää katsoa. Mulla on samanlainen tuoli kuin sulla. Mahtava kuulla. Mahtava kuulla. kertokaa, jos teidän mielestä joku muu sopi tähän paremmin kuin tää. Mutta joka tapauksessa mä otan nää nyt. Nää nyt pois tässä kohtaa öö, äh, tolla tavalla, niin sieltä tulee spruse, kiitos spruseista, noin, okei, okay, nätti. Niin se mitä mä ajattelin tosiaan näistä tehdä nyt tässä kohtaa oli se, että mä tekisin näistä fensen tähän näin, onko se järkeä, onko järkeä tehdä fensejä tohon noin, koska mä en oo täysin varma, että onko se, onko se sellainen asia, mikä, mikä olisi hyvä idea. Piti leikata portaiksi, jep, just näin. Just näin. Niin mä en tiedä, onko se hyvä idea, että tulisi fenseen vai pitäisikö siihen tulla tällaista kivifenseen. Kumpi on teemmästä? Okei, okay, seuraava juttu. Tuota, niin, te sisäänys, ää, ja käytös pruse. Joo, mut nyt kysymys kuuluu. Tehdäänkö me tähän näin tota, niin, ää, kivi vai ää, tota, niin, toi, toinen fense? Kumpi, kumpi tehdään? Ei joko joku sanoi, että Ei Tarvitko lisää spruseita tai muuta? Mä en itse tiedä mitä mä nyt tarviin. Ehkä ihan peruspuutama tarvisi hiukan, en mä hirveästi, mutta vähän se. Öö, kivi, kivi, kivi sanotaan siellä. Okei, okay. öö, mä, mä oon taas eri mieltä, mutta mä mä tehän silleen, että tehdään, mä, mun on pakko nimittäin näyttää teille nyt ne vaihtoehdot, koska, koska mä koen, että kaikkea ihan. Ymmärrän, että miten mä ajattelin sen, mutta siis vaihtoehto toiset ne tulisi joko tälleen, äh, tolla tavalla jotenkin, tai sitten ne tulisi, odotas me tarvitaan muutama lisää näitä, tai sitten ne tulisi silleen, että meillä olisi tossa noin, tolla tavalla, niin, otetaan tosta vielä lisää. Onks toi riittävästi? On varmaan, en mä haluu hirveästi tuulata, ettei huonosti, jos te ette Niin, tolla tavalla vai tolla tavalla? No itse asiassa, ihan sama mitä te sanotte, mä päätän, että mä tehdään toi puujuttu, koska tää puujuttu on paljon nätimän näköinen mun mielestä. Ja se, että, että teidän mielipide ikävä kyllä nyt tällä kertaa ei tähän vaikuta. Joten kivi, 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 siellä kovin huudetaan silti, mutta sori, sori nyt niin vaan, mutta, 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 puu, puu. Öö... Kivi, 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 kivi. <laughs> sorry, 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 sanotaanko näin. Puuhomma on paljon rumempi. Okei, ikävä kuulee, jos rumempi, mutta mun mielestä se on nätimpi, niin mä ehkä menen sillä. Mä ehkä menen sillä, se on ehkä. Se on, tota niin riippuu kenet kysyy. Tai no, jos muut kysyy, niin se on kaunis. Mutta otetaan tosta tolle ja katsotaan sitten tosta tolla tavalla. Mä tarviin niitä varmaan sellaisen 15, riittääkö? Ehkä siinä ja siinä. Siin ja siinä ja Puu! Okei, nyt sanoo aika moni puu, mutta muutama siis vaan ei ihan hirveästi. Mutta tolle mä ajattelin, niin siitä voisi tulla ihan nätinäköinen äh, tolla tavalla. Siinä mä en tiedä, pitäisikö mulla laittaa tohon kuitenkin niinku vielä tällainen. Niin sit se olisi ok. Ja tota sitten. Ää, tota, tänne näin, Tolle ja tolle. Mä en tiedä, mitä noin myy. Mulla on niinku balanse tällä hetkellä, tota mun mielestä mä en edes näe missä mulla ball on Ottakas tos tälle Balanse, niin mulla on, okei niin mulla näkee siellä niin Hetkonen Mä en ymmärrä tota, Meneeks mulla nyt balansa koko ajan pienemmäksi. Mene, mis, milloin mulla tuli isompi balanse? Sitä mä en tajua. Sitä mä en tajua, milloin mulla tuli balansa isommaksi. Elkää myykö sinne, ei se ollut tarkoitus, että siellä voi myydä. Veenää, voi roska. Ääää, mun pitää tuota se, miten mä tuhoan sen? Mä menen tuomaan sen, koska toi on tosi hämmentävä toi juttu, koska mä en ymmärrä miten se toimii, mutta otetaan se pois, noin. No niin, ei sitä saa pois tolle. Miten se saa pois? Kautta... Shop? Shop? Ei shop. Shop? Noin, en... En, pois, pois! Uh, uh, tosta noin, shop, remove, deal, remove, noin. Tosta noin. Mitä? Click to shop within. Noin. Yes! Huh, mahtavaa. Okei, okay, älkä... No niin, nyt ne vei mun viljatkin vielä. <laughs> Mä menen pois. <laughs> ei oo kiva juttu. Ei oo kiva juttu. Hei, Vitali! Säkin oot täällä. Tai Vitaliti. Moro, moro. Moro, moro. Mä sutkin täällä. Totta öö, tota, tota. Annoin sulle äsken yksi ko siitä sait rahaa. No niin, no joo, no eipä enää niitä rahoja, tietääks minne ne meni. En, niinkin tiedä, yllätystä ei koi. Okei, okay, toi ihan nätti yllätys kyllä, mut silti. Miten mä lensin noin pitkälle? Ei mulla ees tota... mulla MITÄ?! MITÄ?! Mikä tää juttu on? Hetkonen, kautta fly? Okei, okay, hämmentävää. Okei. Okay. Ei oo todellista, mulla on koko ajan joku tämmönen fly-kovenno, joten pitsi mä hämmenny ihan sairaasti tosta, mutta okei, okay, kiva. Kiva juttu, mulla voi olla joku fly-juttukin näköjään täällä näin, joten se onkin mielenkiintoista. <laughs> Tuli vähän puskista toi, toi lentojuttu, mutta ei kai siinä. Uh, kokeillaan nyt sitä, että tosiaan, nyt kun me ollaan tähän vaiheeseen, niin uh, seuraavaksi itse asiassa yksi juttu, mitä periaatteessa pitäisi tehdä, olisi, että mä estäisin jotenkin nää, että tästä ei voi hyppiä. A, ah, paitsi että ulkopuolelta ei pystykään. Okei, okay, se onkin loistavaa. Aina mistä pystyy hyppäämään täältä ja sitä pitää katsoa, että, että pitäisikö me tehdä siitä jotenkin, jotenkin järkevämpi tai jotain, mutta muuten täältä mistään ei varmaan pysty, pysty hyppäämään tänne tällä hetkellä, joten se on loistavaa. Paitsi että. Oh, pystyy kai tästä. Ääh, ah, vitsi mä oon Nero taas, tai idiootti, tai siis jotain, mutta okei, okay, antaa olla, antaa olla. Tää on hyvä tälleen. Mä voin laittaa noin joku läpi päälle, jos mä haluun, mutta kun mä en tiedä, tuleeko se tyhmän näköinen, jos siihen tulee joku läpi päälle, niin sen takia mä, en, sen takia mä en sitä ehkä tekisi tohon noin. Öö, mutta joka tapauksessa seuraava vaihe voisi olla se, että pitäisikö meidän tästä oikein, hmm, ei mennä tästä mitään kallista kämppää. Mä ajattelin, että mä olisin alkanut käyttää näitä tähän näin silleen, että mä olisin kuorinnut ne ja siitä olisi tullut nätti, mutta, mutta en mä jotenkin usko. Okei, okay, Ippe, metkö pois mun kotolta tai mä kikkaan sut, koska se ei oiskaan kiva juttu, että täällä väki, väki vaan on niinku täällä. Öö, heitetäänkö me nytten, hei, mä oon nyt jo monta kertaa sanonut ihmisille, että menkää pois, koska ei, ei nyt. Nyt, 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 kiitos, kiitos joka tapauksessa. Tuo voi laittaa lyhdyt päälle, joo, siis sitä mä miettisin, että se olisi yksi vaihtoehto, että niin tulisi lyhdyt, niin sit se olisi vähän, vähän niinku järkevämpi idea, että miksi siinä on tollas, mutta pitää katsoa. Pitää katsoa, pitää katsoa. Öö, hei, hei, nyt, kuka on Mr. Cerus, onko se ees, niin, onko se ees jäsen? Mä en edes näe sitä. Mr. Cherus ei ole jäsen. Kuka on hyväksynyt Mr. Cheruksen tänne? Kertokaa ihmeessä, koska sellaiset ihmiset, jotka hyväksy tollasii, niin sellaiset voi mennä jonnekin muualle. Kiik Mr. Cherus. En mä saa kirjoittaa sitä. Pistetään tuosta noin. Mr. Cherus. Noin. Okei. Okay. Ja tota noin, niin... Katsotaan sitten. Katsotaan sitten, mihin me jäätiin. Mihin me jäätiin, mihin me jäätiin. Onks jollain muistikuva? Mr. Cherus on jykseni, joo, mutta toi ei ollut jykseni. Kyllä mä tunnistan siksi, kun se on täällä. Okei, kautta bän, Mr. Cherus. Katsotaan tolleen ja pystyykö mä laittamaan jotenkin yksi H tai jotain sellaista? Joo, pystyin. Niin se menee sinne nyt yhdeksän tunniksi odottelemaan. odottelemaan. että tämä tilanne rauhoittuu, koska mä en tiedä, miksi ne pitää tulla näin paljon tyyppejä niin eteen. Ihan vaan taalla kiusaamis, kiusaamaan, niin se ei olekaan kiva. Ja miksi mä tänään lisää, kun mulla on niitä tuolia, no joo, mä tehtiin nyt. Tehtiin nyt lisää joka tapauksessa, okei. Okay. Mä teen tämän perustuksen. Ähm, tota, voiko noita kikkaa, jos ei ole jäseni? Joo, jos täällä on ei jäseniä paikalla, niin ne saa aina kikata. Ja jos ne tulee takas tänne näin, niin kattokaa, äh, antakaa niille hiukan mahdollisuus lähteä pois. Ja jos ne ei lähe pois, niin sen jälkeen niille voi antaa toki jotain bännityyppistä tyyppistä sitten. Joten, joten se on ihan... Se on ihan ok. Ok juttu. Ja jos selvitätte, että kuka näitä tyyppejä tänne akseptaa, niin sitten se vielä suuremmalla syyllä, niin, totona, niin ottakaa se siltä pois noin oikeudet tai muuta sellaista. Kyllä, mä luulen, että on kyllä juttu, tulee vielä jossain kohtaa sellainen juttu, että sitten ainoat, ketä pystyy hyväksymään noita on omistajia, niin sitten se, sit se on parempi. Paljon oma maksaa. Tällä hetkellä se maksaa 500 linkoinia, mutta varmasti se tulee jossain kohtaa muuttumaan, että se olisi halvempi ja sitten se on vaan pienempi alue, mutta katsotaan, katsotaan miten se menee. Tosiaan niitä voi ostaa siis porukalla myös, joten jos teillä on vaikka tota, noin 10 tyyppiä, kenellä on kaikille 50, tonnia, niin, niin sitten pystytte siltä tavalla ostamaan sen, niin se on ihan no, ok myös. Ja tota, katsotaan nyt, okei, okay riittänytkään vielä nämä mun portaat ollenkaan tää hommaan, joten me tarvitaan vielä lisää portaita tuolta ja itse asiassa äh, me tarvitaan ihan muutama poros, eli varmaan joku sellainen 1, 2, 3, 4. Eli sillä tavalla, tosta noin, noin, ups, tosta noin, 1, 2, 3, 4. Noin, niin riittääkö se vai tarvitaanko me vielä lisää, eli tällä tavalla. Sen jälkeen laitetaan tästä näin, niin tää 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Riittää erittäin loistavasti tosta tuolla tavalla. Ja periaatteessa sit jos me halutaan jossain kohtaa, niin me voidaan muuttaa toi, että se on niinku väärinpäin toi Juttu, mutta pitää katsoa, että mitä me teen sen kanssa. Koska se voisi olla ihan järkevää. Olisiko toi, toi teidän mielestä järkevää, että mä tekisin silleen, että mä ottaisin tästä 1, 2, 3, 4, 5. Ja siinä mä laittaisin tähän näin niin 1, 2, 3, 4, 5. Niin näyttäisikö toi teidän mielestä fiksulta? Fiksulta idealta, että se olisi tolleen. Mä en tiedä vaan pitäisikö mun sitten tehdä sama juttu vielä noihin. Mä luulen, että se pitää tehdä siihen kanssa, niin sit se tulee ok. Ja tota, nyt tuleekin kysymys, että mistä, mistä materiaalista mä teen nämä seinät? Mulla on vieläkin niinku se tota niin ongelmana, että mä en tiedä, mistä materiaalista nämä seinät pitäisi olla, mutta eiköhän se tässä selviä. Ja itse asiassa, pitäisikö meidän tehdä silleen, kuulostaisiko tää järkevältä idealta, että mä tekisin nyt sillä tavalla, että meillä on tässä näitä, niin mä laittaisin tohon noin vielä yöportaa tällä tavalla, ups, tolla tavalla, ja sitten tähän tulisi niinku korkeampi tää maa, ja sitten meillä tulisi niinku tähän nytten äh, esimerkiksi nois spruse-seinät, oisko se sellainen? sellainen fiksu idea, eli mä ottaisin tästä näin sprusee, otetaan sitä niinku täältä näin, tolla tavalla, ja aletaan asettelee sitä niinku taustana näin, tolla tavalla, näin, näin, sitten tohon kohtaan tulee toton, niin seinä tai lattia, ja sitten se tulisi tästä näin menemään, näin, niin toi vois olla itse ok, ok idea, että ne menis tolla tavalla, ja sitten kun mä teen noin, niin sitten tähän tulee kaksi tällä tavalla, sit sit tulee vuopa taustana noin, noin, ja yksi kaksi noin, ja sitten sen jälkeen ikkunat saisi olla vähintään tämän korkusi tai ei vähintään, mutta maksimissaan tämän korkusi eli tolla tavalla. Noin, ja sama juttu tälle puolelle, eli 1, 2, 3, 4, joo, ja sitten tähän näin niinku tolla tavalla, niin sittenhän tästä tulee ihan nätin näköinen, eli tolla tavalla niinku lähettäis liikkeelle tässä hommassa, niin näyttäisikö toisille järkevältä, tee seinät hiiren puusta. Niin, siis mä miettisin, että mä voisin tehdä hirrestä periaatteessa, mutta en mä tiedä, si siinä menee ihan sairaasti vaan materiaali hukkaan, niin ehkä se ei ole hyvä idea. Nyt niin mä miettisin vaan, alun mä tonne ylös myös ja samanlaisen tällaisen, vai onko toi vaan että toi on perustukset ja se on se on sit sillä ok. Ja itse asiassa nyt kun mä katson tätä, niin tänhän pitäisi olla totta mieluummin öö, tässä kohtaa, eli tuolla tavalla, jolloin tähän kohtaan meillä tulisi sitten vielä niinku ö, släbejä, eli se olisi niinku näin. Ja me voitais muuttaa noin kyllä johonkin muihin, muihin, materiaaleihin vielä ehkä toi portaikko. Et se voisi olla tyyliin öö, kvartsista mä tykkäisin, jos mulla olisi kvartsi. Jos on kvartsi tarjota, niin mä ottaisin sitä mieleni vastaan, joten... Joten kiitos, kiitos, kaikille, jotka on ollut kvartsia mulle tarjota. Ja pitäisikö me muuttaa nää sittenkin? Hmm. Ehkä mä annetaan näin vaan. Oisko toi ok? Isko kysyä, tarvitko spruse? No mulla on vähän, mutta en mä tiedä tarviks sitä. Ja tota, ää, mä en tiedä miksi tää on tällaisia ihme rakennelmia. Älkää rakentako mitään ihme roskia, kun taisi tarkoitus olla hieno, hieno kylä, äh, paikka. Ja tota, nyt tää Ippe, Ippe, sä lähdet kohta kuule. Kohta lähdet kävelemään. Ja tota, miksi sanoit aikaisemmin, että tuollainen kyllä maksaa 500... Aa, sorry, siis 500 000, sanoinko mä vaikka 500, mä en ole täysin varma. Mutta, mutta, no kiitos, kiitos joka tapauksessa näistä. Ja tota, katsotaan nyt, niin siis jos haluatte, niin voitte vähän niinku porukalla sit hommata sellaisia. Silleen, että jos jokaisella on vaikka 100 tonnia, niin 5 tyyppiä riittää, ja tälleen. Ja tota, katsotaan nytte tästä, näin me voitaisiin rakentaa tätä. Me voitaisiin periaatteessa tehdä nyt niin, että me rakennetaan tää koko koko ajan, niin sisäännys tästä näin tai tää Ja sitten voidaan katsoa sen jälkeen, että mikä meidän seuraava, seuraava vaihe pitäisi olla Eli tää tulee tosiaan noin ja tää tulee näin Niin tästä tulee ihan nätti ja sitten se jatkuu tänne päin Ja katsotaan kohta, että onko se, onko se hyvän näköinen vai ei Eli tuosta noin tuolla tavalla, tolla tavalla ja tolla tavalla Ja sitten tänne päin muutama ja sitten tänne päin muutama ja sitten taas tänne päin Joo joo, kyllä tää, tää, on varmasti ihan hyvä juttu. Ja mitäs mun lampaita tää tullaan tappamaan? Hei nyt ippe ihan oikeesti, come on. Mun lampaat, mun lampaat. En mä tiedä oliko se mun lammas, mut kuitenkin. Kuitenkin, kuitenkin. Tossa saatiin toi tehty, niin meillä on nyt ainakin tää tehtynä. Okei, okay, se on ihan nätti juttu. Ja tota, katsotaas. Osta hiireltä sprusealla. Ei mun tarvi ostaa, kun mä saan ilmoitteeksi. Mulla ei oo tosiaan yhtään slinkoineja, niin se on vähän vaikea. Vaikea niitä ostella. Ää, näyttääks tää järkevältä vai pitäisikö noin muuttaa johonkin muuhun materiaaliin? Se on ehkä sellainen, mitä voisi tehdä. Voisi tehdä vielä mahdollisesti mutta pitää katsoa. Sama juttu, mä en tiedä, pitäisikö mun tehdä tähän näin jotain niinku reunoille, jotain coolia, että se näyttää hienommalta tai silleen, koska nyt se, nyt sit voi tulla muuten vähän tyhjän näköinen. ne voisi olla ihan nätti, että siihen tulisi, oho, tällaiset systeemit. Öö, mä tiedän, että se on vähän oudon näköinen, mutta mä haluaisin niinku tehdä tietysti, että jotain uutta ja tuoretta, eikä silleen mä tee aina sellaista samanlaista, niin sen takia mä ajattelin, että toi vois olla hyvä idea, että tuohon tulisi tollaset ja sitten niistä tulisi jotain öö, että ne jotenkin, Joten mä luulen, että se voisi olla. Se vois olla ihan nätin näköinen. Ja tota, katsotaan nyt tän spruse, mulla on vielä, joten me voitais periaatteessa tehdä toi alempi osa vielä sprusesta Joten tehdään se, ja katsotaan sitten, että miten se toimii, cool, nätti, okei, okay, hyvä että porukka tykkää Hyvä että porukka tykkää tällä hetkellä tästä paikasta, eli laitetaan tähän näin tällä tavalla Noin, ja sit juoksetaan tänne näin, laitetaan tähän näin tällä tavalla Sama juttu tänne päin juostaan, näin näin, ja terve, terve, terve. Siinä on kvartsi, jes, mahtavaa. Niin me saadaan ne kvartsiportaan, niin voidaan katsoa, että onko se hyvän näköinen vai ei. Eli laitetaan noin, siinä on, kiitos, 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 kiitos. Öö, laitetaan tuon noin, näin, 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 tuolla tavalla. Ja sitten täältä näin vielä tosta noin. Niin joo, kyllä mä luulen, että tästä tulee nätti. Ja tänne johonkin voisi laittaa muuten silleen, että sit tuo ikkunat menisi niinku lattiaan asti. Että että sinne ei tarvis olla aina niin kuin tuolle yhden korkeudella, vaan se voisi olla tosiaan vähän korkeammallakin sen, niin se, se, pitää tehdä jossain kohtaa. Mutta sitä ennen tehdä tosiaan nyt kaksi tällaista, niin me tehdään kaksi kvartsiporrasta, eli otetaan tuolta noin, otetaan niistä kvartsiportaat tuolla tavalla, ja sitten katsotaan, että olisiko ne nätin näköiset tossa noin, niin mun mielestä siitä voisi tulla nätin näköinen tuolla tavalla, eikö se kuulostaisi jo hyvältä idealta. En tiedä, että olisiko ollut parempi toi toinen vai mitä, mutta, mutta joo, haluatko tehdä 500 euroa? Ei kai siinä mitään, jos koet, että se on sellainen asia, mitä haluat tehdä, niin... Totta kai sellaisen voi sitten tehdä. Öö, mutta nyt alkaa näyttää jo pikkuhiljaa kodilta. Seuraavaksi me pitäisi saada tänään tosiaan lattia. Ja onko se lattia nyt sellainen, että me tehdään se tota näistä oakeista vai miten se menee? Saako tässä tappaa muita? Ei saa tappaa muita. Ei se ei jo... Se ei oo survissa koskaan ollut idea, mutta mä luulen, että oukki voisi olla ihan hyvä. Periaatteessa tää jos haluaisit vähän kalliimpaa, niin tekisi tällaisista. Mä tekisin niinku tälleen, mutta kun mä koen, että totanen, niin mulla ei oo ihan varaa tällaiseen, niin en mä tekee tollasta. Niin se ei ehkä, ehkä ei oo hyvä idea, mä en halua tehdä hirveän kallista tästä juttua, joten, joten kertokaa mitä mieltä itse ootte tässä jutussa että olisiko toi hienompi. Tarvitko lisää? No okei, ok, mä tarvii jos mä haluaisin tehdä tollaset, tollasen lattia, mutta en mä usko, mä haluan tehdä tollas lattia. Vai mitä sanoo? Mitä sanoo chatti? Pitäisikö tehdä tollanen lattia mieluummin? Mun rakennus minessä. Hehtko ne, Hieno rakennus on. Hieno rakennus on. Öö, tota, katsotaan. Mä otan nää nyt tästä näin. Tästä näin pois. Tai ei, ei pitäisi tehdä, sanoa yksi kaveri. Ei pidä tehdä, ei pidä tehdä. Okei, eli tehdään siinä tapauksessa. Kaksi tyyppi sanoo, että tee. Tee, joo, joo, Tee. Voit olla tuhannen euroa erissä. Hyvä. Okei. Okay. Ei, ei. Joo. Ei. Ei capsia tarvii. Joo. Öö. Hmm. Toi onkin hyvä kysymys. Jos mä teen silleen, mä teen osan tästä talosta silleen ja osaa en, niin sit se olisi ehkä hyvä. Eli teen, mä teen vaikka sisäänkäynnistä tästä näin silleen, että tää tulee niinku tällainen. Ja sitten tosiaan öö, mä voin tehdä tänne näin sivuille sitten, että se on normipuusta. Niin se on ehkä, se on ehkä järkevä juttu. Ja joku nyt ampuu koko ajan, niin mä kohta potkin teet pihalle ihan oikeesti. Ei tarvii huomio hakee ihan hirveesti koko ajan. Tehän tää niinku sellainen juttu ja... Moi, kiitos. Mä menisin potki se ulos, mutta kiitos, kiitos. Kiitos tästä. Ehkä me mennään tällä koko juttu. Mä kuorin todennäköisesti, joten, joten ei hätää se, me tullaan tekemään kyllä. Joten tehdään sit noin. Ja sitten mä en tiedä, miksi mä tein tätä tälle. Tois ehkä vähän helpompi tehdä tällä tavalla. Eli noin. Sitten sama juttu näin. Tehdään tosta noin. Sitten tänne näin. Tolla tavalla. Jo. Loistavaa, loistavaa, loistavaa. Tästä tulee kaunis, kaunis kämppä. Äh, ainakin mä olettaisin näin, mutta ei sitä koskaan tiedä, että, että... mitä siinä tulee käymään sitten, kun noin, niin, äh, saadaan tätä valmiimman näköiseksi, niin onko enää niin hieno. Mutta otetaan toi pois, katsotaan mitä täällä on. Täällä on lisää näitä. Ei vitsi, nyt niin mun pitää ottaa nämä chestit pois ja siinä mun tulee ongelma, että, että mulla täyttyy roskasta kaikki paikat. Ja heitetään tonne noin tolle, niin laitetaan sinne nyt roskaa. Eli käytännössä kaikki paitsi toi. Noin. Si me voidaan ottaa tää tästä näin ja heitetään tänne näin. Sama juttu. Roskaa uudestaan. Tuolla tavalla noin. Ja sitten me pitää avata uusi arkku itsellemme tuohon noin. Ja laittaa sinne kaikki muut tavarat tuolla tavalla noin. Ja sitten vielä tuolta ottaa arkku ja ottaa sieltä kaikki roskat pois. Ja joo, kyllä tää kuulkaa. Alkaa näyttää kauniilta vai miten se menee. Otetaan tosta tuolla tavalla. Ja nyt katsotaan sitten, että jos me laitetaan nää nyt vielä tästä näin. Tuolla tavalla. Tuolla tavalla ja näin niin riittääköhän meillä nämä kaikki materiaalit tähän, sitä mä en tiedä, mutta miksi sä menit niin päin, niin mä en tiedä sitäkään. Öö, Meneekö toi sille? mä voin asettaa sen näin? Joo, aivan okei, okay. mä oon koko ajan kuvitellut, mun pitää asettaa se niinku oikein päin, mutta näkään riittää, mä asetan sen vaan oikeaan suuntaan, niin se on, se on riittävä. Eli siinä tapauksessa itse asiassa mä otetaan toi pois vielä, ja me voitaisiin tehdä tästä jotain muuta, koska meillä ei nyt riittänyt nämä materiaalit, niin siihen tulisi jotain muuta kuulia. Ja öö, toivottavasti tulee esimerkiksi jotkut portaat yleensä tai jotain, Tiiä. En mä tiedä. on muuten tosi pieni nää nyt, mutta ei saa että... Ei saa että, ei saa haittaa. Kaikki auttaa linkkiä kilpaan. No, se on ihan hyvä juttu. Se, sen, sen mä hyväksyn. Mut laitetaan toi nyt vaikka tähän näin, ja sen jälkeen otetaan täältä näin tällaisia vielä. Ja laitetaan nyt noin kaikki reunoihin tällaiset, koska mun mielestä nämä oli hienot. Niin, katsotaan, katsotaan, onko se hienon näköinen oikeasti vai kuvitteleeks mä vaan. Eli Otetaan toi pois ja laitetaan tänne niinku 1, 2, 3, 4. Ja sit päästään tänne. Ja sama juttu täältä näin. Ö, 1, 2, 3, 4. Tuohon noin, itse asiassa tolleen. Ja sit sama juttu tänne näin. Tuosta tosta noin 1, 2, 3, 4, 5 siis. Ja meille itse asiassa riittää nää, mutta ei saa, että me saadaan niitä kyllä lisää, jos me halutaan. Joten katsotaan tuolla tavalla. Sitten vielä tänne näin. Tosta kaksi, kolme, neljä, viisi. Ja vielä tänne päin. Ö, periaatteessa joka paikka ei, tarvi laittaa näitä. Jos, jos, tulee esimerkiksi sellainen kohta, että, että tulisi ikkuna silleen coolisti, niin silloinhan meidän ei tarvi laittaa sitä. Mutta, mutta, katsotaan, katsotaan. Noit arkkuja auki ikävä kyllä. Ja mitäs nää on? Nää on vaan timantiblokki ja muuta sellaista. No kiitos. Kiitos näistä, jos ne oli mulle tarkoitettu. Katsotaan, yksi ja sitten 1, 2, 3, 4, 5, niin mä luulen, että se riittää meille, eli otetaan tosta noin tuolla tavalla. Ja katsotaan, päästäks me jostain ylös helposti. Ei päästä. Ja itse asiassa, me, meillä meil olisi riittänyt vähän vähemmänkin, mutta mennään tästä ylös nyt, kun meillä on mahdollisuus siihen, eli 2, 3, 4, 5. Ja sitten noin, olisiko se sitten. Sitten kuulkaa tässä, että kattoa vaille pelotteessa valmistaa silleen, no onhan siinä vielä aika paljon rakennettavaa, mutta katsotaan miltä se näyttää nytten. Eli nyt se näyttäisi tollaselta. Öö, se on sille vähän kummallisen näköinen, mutta mä luulen, että siitä tulee ihan ok, sitten kun sitä saa hiukan vielä niin tehty lisää, joten öö, ei mitään hätää, mä kuvittelisin näin. Joten kertokaa nyt iimes, mitä mieltä ootit tosta noin tällä hetkellä, onko se nätti vai ei. Ja tota, me tullaan tekemään sillä tavalla tässä kohtaa, että tulee lopettelemaan tää. Tota noin, niin video, tai striimi tähän näin, asutko Turussa, kun puhut Turun murretta, en asu Turussa, mutta on kotoisin Turusta, joten siinä mielessä, ja tota, 1, 2, 3, en tiedä, jep, se on mun laskuta. joka tapauksessa, tuon me saatiin nyt toistunut, no, jatketaan ensi kerralla, tota, yritetään saada siitä vielä hienompi. ja tota, kertokaa, haluatteko nähdä tätä lisää, jättäkää tykkäys, jos haluatte nähdä lisää, muistakaa myös tilata kanava, jotta sitten löydätte tänne siinä kohtaa, kun tätä tulee lisää. Ja, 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 jos siellä on jäseniä, jotka haluaa tulla jatkoille ja ei ole vielä Discordissa jäseniä, niin pistäkää nimessä tuon noin chattiin viestiä teidän Discord-nimiä. Ja eikä muuta tällä kertaa, me tullaan näkemään sitten taas seuraavissa striimeissä muualla joka puolella kaikkialla. Kiitos kaikille, jotka oli streamissä. Kiitos myös erityisesti Oks eri Ana Y ja Revilotto. Nää on tosiaan meidän konnia tällä hetkellä. Kiitos heille, että tosiaan, uh, tota niin... konnia ja tota, niin mahdollistatte tai ainakin tuette tätä meidän tota, toimintaa tai mun toimintaa tai mitä liian, en minä tiedä, mutta kiitos teille joka tapauksessa. Onks eri ja Revilotto? Ja tota, tota, tota. Jos ootte liittyy kinkonaksi, niin se on mahdollista, mutta ei tarvii, Okei, okay, mä lähden nyt tässä kohtaa pois, koska hirveet säilittely. Okei, okay, joo. Ei muuta. Se on. Moi. Ka.